Herra on meidän kilpemme, Israelin pyhä meidän kuninkaamme. Psalmien kirjasta. Minä löysin palvelijani Daavidin. Hänet minä voitelin pyhällä öljylläni, sillä minun käteni auttaa ja tukee häntä, käsivarteni vahvistaa häntä. Hän kutsuu minua sanoen, sinä olet minun isäni, minun Jumalani, sinä olet apuni, minun pelastukseni. Minä asetan hänet esikoiseksi, nostan maan kuninkaista korkeimmaksi. Minun armoni vartioi häntä ikuisesti, ja minun liittoni on hänelle uskollinen. Minä annan hänen sukunsa säilyä aina ja ikuisesti. Hänen valtaistuimensa päivät pysyvät pitkään kuin taivas. Jeesus Kristus, elämän haavoittamina tulemme eteesi ja pyydämme. Paranna meidän kipumme, anna kestävyyttä ja rohkeutta. Virvoita sielumme ja henkemme. Kiitos pyhän henkesi uudistavasta työstä. Kiitos ikuisen elämän toivosta. Me ylistämme sinua, Isä, poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta. Galatalaiskirjeestä. Te kaikki olette Jumalan lapsia, kun uskotte Kristukseen Jeesukseen. Kaikki te, jotka olette Kristukseen kastettuja, olette pukeneet Kristuksen yllenne. Yhden tekevää oletko juutalainen vai kreikkalainen, orja vai vapaa, mies vai nainen, sillä Kristuksessa Jeesuksessa te kaikki olette yksi. Jumala, taivaallinen Isämme, saattakoon siunauksesi meitä kaikkia. Pidä suojeleva kätesi meidän kaikkien kotiemme yllä. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.